Okei, mulla on tuossa parin viikon päästä ensimmäinen tai toinen stand-up-keikka. Ensimmäinen sen takia, kun se varsinainen ensimmäinen keikka, 5-minuuttinen, oli joku 4 vuotta sitten, 2007-2008, jotain tämmöistä. Mutta aina kun lähtee stand-up-lavoille, niin sinne pitää kehittää jonkin sortin stand-up-rooli, stand-up-minä. Ja nyt mä ajattelin, että mä voisin tässä kokeilla erilaisia stand-up-rooleja, mitä mä voisin olla siellä lavalla. Ja no, tästä lähtee. Tässä on ensimmäinen. Hei vaan kaikki. Mä Ari Luomolen tulen tuolta Etelä-Karjalasta. Ja minä kerron teille hauskoja juttuja. Se on yksi. Sitten toinen voisi olla semmonen. Terve! Terve vaan, mä oon tosi hauska. Ja kerron tosi hauskoja juttuja. Tää lisää ääniä ehkä vois tehdä. Joo. Niin. Ja sitten kun työntää kolikon automaattiin, niin sieltä tulee rahaa, jossa kortit oikeassa järjestyksessä. Niin, saa, rahaa, saa. Tässä muutama olla. Tosi komainen. Sitten tarvitaan lasia. Mä perustin oman kaupunkipuutarhani viime vuonna. Nyt mä lähdin Camp Flow-festivaalille ja sitten mä juon tuoppini ainoastaan Siltasessa ja sitten mä ajan jopolla ja hiplaan miifoneja. Ja sitten mitäs niitä vielä olisiko? Se on tosi lepposa, joo. Hei, moi kaikki, hei, mä oon tosi teidän ystävä Rento ja hei, hulvattoman hauskaa. Sellainen ja sitten ei tuu enempää mieleen.